Parlament České republiky. Joo, eiköhän me aleta lähteä. Sitten viimeisiä otoksia Prahasta ennen lähtöä. Tästä on tullut pilvistä ja tuulista, mutta muuten on ilma ollut aika lämmin. Parikymmentä astetta. Eli rupeaa päättymään. Olemme lähdössä pois Prahasta ja ajamme tänään Berliiniin noin 36 kilsaa. Tästä kohtaa tää alkoi ja kohta tää päättyy. Menemme parkkitunneliin, joka on tässä. Tuossa menee maan alle. Poistumassa pikkuhiljaa Prahan alueelta. Kyllä siellä poliisiauto oli naispoliisi kameran kanssa ja vaikka kyllä nopeuden piti olla kyllä kohdillaan, mutta näistä ei aina tiedä. Siellä ne välivuoristot ovat, mitkä sijoittuvat kutakuinkin Dresdenin ja Prahan väliin. Ne ovat aika jylhät ja GPS:n mukaan olimme noin 750 metrissä merenpinnan korkeudesta. Tässä vielä kuljemme tätä Dresdenin satumaista pikkukylää, mikä on erittäin viihtyisä ollut, mutta tää on nyt tällä hetkellä nähtävästi tämän paikan jonkunlainen pääkatu. Tässä vielä tätä ydinkeskusta jonkun aikaa. Siinä menee jonkunlainen puro. Varo! Tää tuli sit videolle. Taas mennään Schönfeldin kohdassa A13 kohti Berliiniin. Berliinistä lähdimme Hampuriin ajamaan noin kello 8 aamulla 9.7. Olemme tulleet noin tunnin. Jep, tässä Hampurissa ajelemme ja onhan tämä erittäin ison oloinen kaupunki. Nähtävästikin Saksan toisiksi suurin, mutta tärkein satamakaupunki ymmärtääkseni. Ja kävimme juuri tuossa Shellillä tankkaamassa 123 hintaista Super 95, mutta ostimme sitten samalla. Huomasimme, että autossa oli öljyä erittäin vähän ja litraöljyä, mitä tuolta suositeltiin, joka täytti auton konepellin alla olevat laatuvaatimukset, niin maksoi ruhtinaalliset 27 €. Jää varmasti karrivurstit syömättä nyt sitten Hampurin osalta, että eiköhän tätä rahaa mennä taas ihan kiitettävästi. Aina kun puhutaan siitä, että Helsinki on kesäisin remontissa, mutta kyllä nämä Saksankin paikat täällä on niinku todella remontissa ollut monet paikat ja tiet. Siinä varsin mielenkiintoista arkkitehtuuria edustava talo. Tästä varmaan moni arkkitehtiopiskelija innoissaan. Poistuimme Hampurista kohti Lübeckia matkalla ja niin kuin Berlin Zeitung-lehti sanoi, niin kyllä täällä vettä tulee aika railakasti ja pilvet on todella synkkät. Säätila on todellakin aika synkkä. Vettä tulee ja matkanopeus on varmaan noin 70 kilometriä tunnissa. Että tässä ollaan jonossa
Kiire tuli kelloon 14.55, mutta ei me enää tohon 3 lauttaan kyllä ehdi. Joo, ja Tanskan puolella tässä mennään. Roadkystä kohti Helsingjöriä. Helsingjörin satama on saapumassa. Nauhoittaa. Terveiset Helsingporin satamasta, joka on tässä. Saavumme sinne ja kohta jatkamme matkaa kohti Nyköpingiä. Aha, ne alkaa nyt jo keulaporttia avaamaan. Ei pitää mennä. No niin, nyt pitää lopettaa. Joo, kiitos. Tässä se on toisiksi suurin järvi nimeltä Vettään, joka on Jönköpingin vieressä ja se jatkuu lähestulkoon silmäkantamattomiin osittain. Ajemme siis edelleen sen rannalla moottoritietä E4. Joo, navigaattorin mukaan kello on 11, niin me ajellaan jossain perkelee kinttupolulla peltojen keskellä. Käänny loivasti oikealle. Joo, tää menee kyllä niin hulluksi tältä, niin kuin nähtävästi ei saisi ajaa läpi. Viimein löysimme meidän mini Quick Sleep Officeen, jossa olemme nytten yhden yön. Skavsta Connect Hotel lähdössä. Silvissiin 3282,9. Viimeisiä metrejä viedään. Viemme auton nyt Isabellaan ja kohti Tukholmaa, kun siis Turkua. Tässä viimein saavumme Suomen kamaralle, Turun satamaan. Ei tässä tän ihmeellisempää. Hieno on keliä, mutta kun kohti Helsinkiä. Siinä on Turun linna. Auto seisoo kotipihalla. Helsinki-Praha-Helsinki. Kokonaiskilometrimääränä on 3480 kilometriä suunnilleen.